Voilà, bon, donc c'est un peu. Yleensä kuulee. Check your map now. Joo. Tää seuraava ottanut hävi. Mä oonkin tähän vielä tän seuraavan peli. Ostaisin sen jonneksi. Vaikka jos sen kuitenkin pelaa ja niin. Yes! Yes! And that's what they import. Thank you.
En mä sano taas mitä vokella aikaa. Mä tykkään tuosta, kun evokella saati. Pelata. Joo, eliminaatio. Voi. Olisikohan mun pitänyt painaa ympäri? No ärsyttäkö aina joutuu aloittamaan täältä vituusta asti? Our sensors are picking up hundreds of these Ewok things moving in. We signal the shuttle for pickup. Move to your stations, fire when ready. Ärsyttää myös se, että kun sitä ei saa valita, että kummalla puolella. Aina jää johonkin nussumaan tänne. Mua ärsyttää olla Shadow Trooper. Ei näe mitään eikä huomaa vihollisia eikä mitään. Liiku! Että saa thank you.
on the way. Oikeastaan ihan hyvä, että nyt on sanonut ruppereiden puolella. Mä en tykkää evokeista enemmän kuin... Mä en tykkää. Mutta nyt joka tapauksessa niin ollaan voittamassa tämä. Ei kun häviämässä. On häviämässä tämä. Sodan näitä. Okei, no mutta nää on silti mukavempia. Tämä ihmiset. Hävittiin tähän.